Tervetuloa tutustumaan Kuopion vihreiden kuntavaaliehdokkaisiin. Ja nyt vuoron saa Kaisa Kantele. Olen 34-vuotias sosiaalityöntekijä ja ensimmäisen kauden valtuutettu tällä hetkellä. Ja toivon kovasti pääseväni jatkamaan harjoituksia valtuustossa vielä seuraavatkin 4 vuotta. Miksi toivot niin? Siis onko työ ollut niin mieluisaa vai onko työtä niin paljon edelleen jäljellä? No, työtä on paljon jäljellä, kyllä, mutta on se mieluisaakin. Mä ajattelen, että kyllä se ekat 4 vuotta on vähän ollut semmoinen harjoituskierros, että nyt ehkä niin kuin hahmottaa sitä päätöksenteon prosessia ja missä mitäkin asioita käsitellään ja missä vaiheessa mihinkin pitää yrittää vaikuttaa, jos haluaa vaikuttaa. Ja vähän niin kuin tajuaa jotakin siitä, miten se systeemi toimii, niin mulla on semmoinen olo, että nyt mä tajuan siitä vähän sen. Ja mä haluaisin tajuta siitä vielä paljon enemmän, niin siksi mä toivon, että mä voisin vielä jatkaa hamaan tulevaisuuteen. Joo, koska opittavaakin on paljon. Kyllä. Toi voi olla monelle äänestäjälle, maallikkoäänestäjälle, kuten itsellenikin. Jossain vaiheessa tuli vähän yllättäen sen, että eikö ne tyypit, jotka sinne haluaa, niin eikö ne valmiiksi vielä tiedä, miten siellä kaikki prosessit sitten toimii, mutta harvahan niitä ehkä tuntee kovin tarkkaan ennalta. Minkälaisia sulla olisi semmoisia keskeisiä vaaliteemoja, kärkiaiheita? No joo. Mä oon sosiaalityöntekijä ammatiltani ja sieltä ehkä tulee mun semmoinen ajatus siitä, että hyvinvointivaltio on tosi tärkeä asia. Sitä mä haluan puolustaa. Käytännössä se tarkoittaa kunnan päätöksenteossa sitä, että me mietitään, minkälaisia päätöksiä me tehdään, että minkälaisia vaikutuksia niillä on esimerkiksi eri ihmisryhmille. Että köyhyyden torjunta on yksi ihan semmoinen keskeinen asia, minkä takia mä haluan vaikuttaa, on se, että eriarvoisuus ei kasva, vaan että kaikki ihmiset täällä pärjää ja ne, jotka tarvitsee apua, niistä apua saa, koska työssä mä sitten näen sen puolen, kun sitä apua joskus tarvitaan, jokainen meistä voi tarvita apua, niin mulle on tärkeää, että me pidetään huolta hyvistä palveluista. Mutta sitten toinen iso asia on ilmastonmuutos ja ympäristön suojelu, mitkä on mulle sellaisia henkilökohtaisesti motivoivia juttuja, mitä mä haluan jotenkin tehdä se, olla vaikuttamassa siihen, että torjutaan ilmastonmuutosta ja jotenkin suojellaan kallavettä ja suojellaan metsiä ja soita ja tätä meidän ainutlaatuista luontoa. Minkä takia minun tai kenen tahansa äänestäjän pitäisi äänestää juuri sinua? No, mä oon sillä lailla aika yhteistyökykyinen ja halunen ja kiinnostunut jotenkin siitä, miten asiat toimii. Ja sitten toisaalta mä oon idealisti edelleen 4 vuoden jälkeen, uskon parempaan huomiseen. Uskon, että sillä asenteella saadaan asioita aikaan. Aivan. Oikein paljon kiitoksia haastattelusta. Kiitoksia.